No sitten toinen on tämä talousmetsien pehmeämmät menetelmät, avainbiotopit, säästöpuut, erirakenteinen metsän kasvatus. Ja se on ihan ilmeistä, että nämä tulee parantamaan talousmetsien monimuotoisuutta. Mutta noiden edellisten tulosten ja muiden tulosten valossa, niin niiden merkitys on todennäköisesti hyvin vähäinen sen kaikkein uhanalaisemman metsäluonnon suojelussa. Ja tässä valossa Lapin metsillä on erityinen merkitys uhanalaisille lajeille. Eli kuten tunnettua, niin Lapissahan on suojeltu suoria pinta-aloja, mutta se suojelu on kohdennettu erityisesti sinne, missä se on halvinta tai muut maankäyttöpaineet on pienimmät, eli tuntureille ja soille, kity- ja joutumaille. Metsämaasta on suojeltu Pohjois-Suomessa 9%, mikä on ehkä vähemmän kuin mitä moni kuvittelisi. Ja on selvää, että tälle uhanalaiselle lajistolle yksi avainkysymys on se, että pystytäänkö me suojelemaan nämä vielä suojelun ulkopuolella olevat merkittävät luonnontilaiset kaltaiset kokonaisuudet. Tuossa oikeassa laidassa on kartta Pokkapuljun erämaasta, joka osoittaa sen, että muutaman 4 kilometrin avulla löytyy useita kymmeniä uhanalaisia lajeja, mikä ei ole ollenkaan yllättävää se taustaa vasten, että nämä uhanalaiset lajit nimenomaan vaatii tämmöisiä laajoja kokonaisuuksia, joissa ne saattaa sitten esiintyä varsin runsainakin. No niin, ministeri on todennut, että aika on muuttunut metsäpolitiikassa, mutta avointa on edelleen se, että miten käy monimuotoisuuden suojelu. Mun pääviesti on se, että uhanalaisten lajien suojelu ei ikävä kyllä näitä onnistuvan pienialaisilla täsmäsuojelulla, vaan tämä jäljellä olevien luonnontilaisten kaltaisten metsien säästäminen ja tällaisten suurten yhtenäisten kokonaisuuksien luominen on avainasiassa. Sitten toinen asia, joka haluaisin tutkijana nostaa esiin, on se, että metsien käyttöön ja tilaan liittyvä tieto olisi saatava avoimesti tutkimuskäyttöön. Eli tällä hetkellä tämä tilanne ei ole tämä yksi tutkimuskysymys. Kiinnostava tutkimuskysymys on vaikka näiden avainbiotopien merkitys luonnon monimuotoisuudelle. Jos sitä halutaan selvittää, niin se perustieto, joka siihen tarvitaan, on se, että missä ne avainbiotopit on, kuinka suuria ne on ja mitä tyyppiä ne edustaa. Mutta tämä tietohan Suomessa on salaista. Kun esimerkiksi Ruotsissa se on